No niin, terve ihmiset. Mä ehkä yrittää siis sanoa teille pari asiaa. Mistä sitten mä lähtis oikein liikenteeseen, kun mä osaa tehdä näitä vlogeja enää, kun en oo aikoihin siis tehnyt mitään tämmöstä niin sanottua normaalia puhumista, kun mä en vissi osaa enää puhua normaalisti ainakaan videoille, että mä en tiedä mikä se on, että kun joko se johtuu siitä mun nykyisestä lääkityksestäni tai sit jostakin muista mielentilan asioista, että tää kanavakin näyttää miltä sattuu aina välillä, mutta mä haluan kertoa siis teille, että yhä edelleenkin olen tärkeän henkilön kanssa täällä asunnossa siis yhdessä. Ja tahdon hänen kanssa viettää mahdollisimman hyvää aikaa edelleenkin, että mä oon aika kauan oltu toistemme kanssa ja vaikka olis välillä hankaluuksia, niin ei ne niinku voita sitä mitä meillä on yhdessä, mutta mä en siis mene tähän asiaan sen enempää. Tahdon vaan kertoa teille, että yhä edelleenkin siis olen hänen kanssaan täällä yhdessä ja mä olen siitä tosi onnellinen. Ja tavoitehan on ollut tehdä enemmän videoita nytten tällä aikajanalla tänne kanavalle. Mutta jostakin syystä minä ja me nyt ei sit olla tehty niin paljon kuin mä toivoisin, mutta niitä saattaa alkaa vielä tulemaan lisää. Ei niiden videoiden ideoiminen ole aina välttämättä niin helppoa. Ja sit jos se idea saadaan, niin sitten ei mitään tehdä sen eteen, että niinku mulla on tapana ollut sanoa, että jos kukaan ei tee mitään, niin mitään ei myöskään tapahdu. Näinhän se menee. Mutta joka tapauksessa se tärkein asia, mitä mä tahdon ja toivon ja olen aina halunnut, niin on nyt tällä hetkellä mulla täällä sisällä hänen kanssaan, niin se on se pääasia. Ja toivottavasti nyt kummiskin ne pianovideot niin jonkun verran sit kiinnostaa ihmisiä. Mä en tiedä kiinnostaako ne hölkäsen pöläystäkään ketään. Ja nuo pari vikaa, mitkä mä nyt kuvasin, niin on aika paskalla mikillä kuvattu ja nauhoitettu, kun mulla ei ole sitä rahaa ostaa itselleni laadukkaampia vehkeitä, niin se on sit mitä on ja niillä mennään mitä on. Niillä pärjätään mitä on, että ihan, mä olen ihan tyytyväinen siihen mitä mulla on. Se on ehkä ihan hyvä taito tai ominaisuus ihmisessä, että tyytyisit siihen mitä sulla on. Ainahan voi niinku haluta kaikennäköistä enemmän ja niin edelleen, mutta täytyisikö, että tyytyy siihen mitä on. Että mä mietin tuossa yksi päivä, kun oli vähän huonompi hetki, että voiko ihminen siis olla onnellinen ja tyytyväinen omaa elämäntilansa niin koskaan. Että onko ihminen suunniteltu semmoiseksi, että se aina vaan haluaa jotain lisää ja se ei koskaan niinku tyydy olonsa. Että semmoinen niin sanottu nirvana pitäisi löytää, että on onnellinen ja tyytyväinen olonsa siinä tilanteessa, missä on. En tiedä sitten. En mä edes tiedä, miksi mä tämmösiä asioita tähän rupesin puhumaan. Sanotaan nyt suoraan, että mä tulin ihan spontaanisti tähän paasaamaan, että mulla ei oikeastaan ollut mitään, mitä mä tahdoin sanoa, paitsi sen, mitä mä hetki sitten sanoin, että olen edelleen yhdessä täällä tärkeän henkilöni kanssa, niin se tuli sanottua. Se oli oikeastaan se ainoa asia, mitä mä tahdoin sanoa. Ja sit myös sen, että vaikka nyt kanavan perusteella näyttää, että se ukko on taas ihan sekaisin, niin eihän mä ole. Että ihan järjissä nyt olen, ainakin omasta mielestäni, vaikka muuta vaikuttais. Ja sit vois puhua semmosestakin asiasta, että se on kovin ikävää, että sut niinku määritellään ja lokeroidaan sen perusteella, mitä sä näytät, ja se on se ensisilmäys niinku, ja sitten niinku katsota, jakseta tai halutta tai ei kiinnosta katsoa yhtään syvemmälle ja odottaa, että mitä annettavaa sillä ihmisellä sit oikeesti olisi, jos siihen tutustuisi. Niin siitä voisi sanoa sen, että se on harmillista. Viitaten siis tähän lautoihin tai mihin tahansa tämmöiseen, että meikäläinenhän on siellä ihan, muahan pidetään ihan, mä en oikein tiedä minä mua pidetään, mutta aika moni pitää mua hupiukkona ja tommosena, mutta mä toivoisin, että annettais kaikille mahdollisuus niinku, että voitais tutustua ihmiseen semmosena kuin se niinku oikeesti on sisältään, että ei se ulkonäkö ja ensisilmäys aina kerro kaikkea, että mitä annettavaa toisenlaista oikeesti olis, että
antakaa mahdollisuus ihmisille. Jos antaa ihmisille mahdollisuuden ja tutustuu semmoiseen se ihmiseen, mikä päälle päin näyttää vähän oikukkaalta välillä, niin silloin voi löytää vaikka ison aarteen. Ja se aarre on sitten semmoisia ihmisiä varten, mitkä ovat lähteneet siihen hommaan, että näkevät vaivaa sen eteen, että perustavat mielipiteensä vähän vankempiin niin kuin tosiasioihin sitten, mitkä löytävät toisesta. Mutta en mä oikeastaan tiedä, mitä mä tässä höpötän, mutta halusin vaan sanoa, että hei, mä teen parhaani tämän kanavankin eteen, että mä yritän saada sinne sisältöä, mutta se on joskus vähän vaikeeta. Nyt tätä tämmösiä aikoja ja mä toivon, että teillä on rauhallinen syksy, ettei olisi kauhean vaikeeta, kun me eletään nykyään aika vaikeita aikoja. Mutta koittakaa niistäkin ajoista löytää jotain iloa elämäänne. Kyllä sitä aina löytyy, jos vaan tarpeeksi tarkasti tutkailee, että munhan metodi on se, että mä en mieti ikäviä asioita niin kauheasti. Mä koitan välttää niiden miettimistä niin paljon kuin mä kykenen. Jotkut voi sanoa, että se on välipitämätön asenne. Mutta hei, mä löydän sit edestäni sit sitä murehdittavaa, jos semmoiseen tilanteeseen päädytään, että mun pitää murehtia. Niin mä murehdin sitä asiaa sit silloin, kun se on mun edessäni. Et se on niinku se mun mentaliteettini. Mut joo. Tulihan tässä jotain 7 minuuttia puhuttu, mutta mä halusin vaan sanoa, että mä hei yritän saada niitä videoita tänne kanavallekin. Et mä teen parhaani, mutta mulla on nyt semmonen, sanotaan nyt suoraan, että mua vähän vittu laiskottaa. Mä oon vähän laiska vittu. Mä oon ehkä vähän laiska nykypäivänä. Mut mä teen parhaani, että mä olisin niin liian passiivinen, mutta ahkerasti mä pianoa ainakin harjoittelen ja tälleen, että koitetaan tehdä näistä ajoista ihmiset kuulkaas hyvät. Että mä toivotan kaikkea hyvää nyt kaikille ja koittakaa jaksaa ja pärjätä. Ihmiset kuulkaas, että kaikkea hyvää kaikille taas jälleen kerran. Että puhutaan nyt välillä vähän tämmöstä, ettei näytä ihan hullulta se äijä siellä kanavalla. Mutta mä oon vähän tämmönen, että kiitos hei kaikille, ketkä on jaksanut seurata tähän saakka. Että niitä tilaajia tulee ja menee, mutta iso kiitos kaikille, jotka on olleet tässä kelkassa mukana tähän saakka. Se on moro.